2015 tästä lähtee. Tää on omistettu Marcelle, mun parhaalle kaverille. Lomakusi pöllitti faijan mersu, ajettiin sillä läpi yö. Käynnisti loppu kun auto paskaaks meni takas, ei menty heti, sillä heitettiin. Viel pikku mutka vastaan, tuli pari tutkaa ja melkein joudun putkaa. Haettiin vaan lisäposse mukaan ja lähettiin hommia hoitaa koko kokkaronkaa. Vasta tuli yks vasika, se heitettiin konttiin ja montuille ajettiin se ulos, revittiin ja sinne paskotiin ja jätettiin kuolemaan. Eli kuolemaan jätettiin, nyt palataan takas KH2. Mietien et ei ois pitänyt lähtee, mut en voi sille mitään kun bensaa virtaa suonis. Sit aamu koittaa, faija soittaa, vituusti kuumottaa. En uskalla vastaa, koska tiedän et saan vaan paskaa niska. Soita sille myöhemmin asian myönsi, sit tuli vähän muutakin. Mut Maijalla heitettiin laitokseen ja lukittiin huoneeseen. Kunnes tuli hyvä hetki, lähin heti hatkaa. Tarinan opetus oli se, että olit kännis tai et. Niin silti älä muiden autoon koskee. Muista se.